Kiitos. Mulla nyt on tässä vähän erityyppinen otsikko, mutta ajattelin esitellä tämän väitöskirjan lyhyesti tässä, että saatte itse sitten pohtia, että oliko tässä jotain uutta teille. Eli lyhyesti esityksen sisältö on tutkimuksen tausta, tarkoitus, tutkimuskysymykset, tulokset, johtopäätökset. Ja taustasta sen verran, mikä on tässä tullut jo esille, niin about 89 ekan kerran puhuttiin tämmöisestä auditista ja 90-luvulla sitä tuotiin Suomeen ja mini-interventiota yritettiin kovasti saada, kun se oltiin todettu jo silloin vaikuttavaksi. Ja no, tässä on mennyt tosiaan hyvällä menestyksellä parikymmentä vuotta, lähes 30 vuotta ja kaikenlaista hanketta sun muuta on ollut, mutta sitten se pointti on mun mielestä ollut ei se, että mini-interventio ei olisi vaikuttava, niin kuin tässä on todettukin, vaan se, että menetelmän käyttöönotto on ollut haastavaa. Ja se oli yksi pointti tässä mun tutkimuksessa, miksi lähdin tätä tekemään. Ja sitten havaitsin, että tuossa 2000-luvulla puolivälissä oltiin tuolla Australiassa ihan katsottu tämmöistä systeemiteoreettista näkökulmaa tähän näin, että ei vaan ajateltu, että tämä on niin kuin vaikkapa minun ja potilaan välinen asia tai lääkärin ja potilaan välinen asia, vaan tähän liittyy monia muitakin tekijöitä johtamiseen liittyviä. Esimerkiksi onko tämä strategiassa, onko tämä toimintasuunnitelmassa ja näin edespäin. Ja vertaan tätä organisaatiotyyppistä lähestymistapaa potilasturvallisuuteen, että ehkä noin 30 vuotta sitten, jos minä olisin tehnyt sairaalassa virheen, niin se olisi ollut minun virhe. Mutta tänä päivänä me jo ymmärretään, että pitää vähän katsoa laajemmin, että onko organisaatiossa ohjeita JNE. Ja siksi mä halusin tähän myös tuon organisaation mukaan. Ja sitten tuo asiakkaiden näkökulma on ollut myös aika tuommoista vähäistä ja heterogeenista, niin halusin senkin tähän mukaan. Ja tarkoitus tosiaan oli katsoa ihan terveyden sosiaalihuollon peruspalveluiden asiakkaiden, työntekijöiden ja esimiesten näkökulmaa puheeksiottoon. Ja työntekijät edusti tässä sairaanhoitajia, lääkäreitä, sosiaaliohjaajia, sosiaalityöntekijöitä. Ja esimiehet oli sitten lähiesimiestasolta ja keskijohdosta. Ja kaikki nämä edellä mainitut ammattiryhmät oli mukana. Ja sitten tästä systeemiteoreettisesta viitekehyksestä, tässä on tämmöinen hyvin yksinkertainen kuva, mistä hahmotatte sen heti. Eli miten tämä systeemi toimii, että me ei voida vaan miettiä tuolla toiminnan osa-alueella, missä on se asiakas ja, tai potilas ja minä sairaanhoitajana tai sosiaalityöntekijä tai lääkäri, että kaikki tapahtuu siellä. Että tähän liittyy johto, onko johdossa strategiaa, keskijohto, ilmeneekö tämä asia keskijohdon suunnitelmista. Ja sitten on tämä tärkeä toiminnan osa-alue. Mutta se ei niin kuin yksistään riitä, että me vaan sitä tutkittaisiin tai sen kautta vaan yritettäisiin tätä toimintaa edistää. Sitten tuossa vasemmalla on tuo kyltti tai tuommoinen laatikko, niin se voisi olla aivan hyvin tämän kuvan yläpuolellakin, mutta nämä on vähän isommassa systeemissä tekijöitä, jotka vaikuttavat tähän asiaan. Lait, asetukset, talouspolitiikka, ihan WHO:n ohjelmat, kansalliset ohjelmat, ammattisuositukset, käypä hoito ja yleinen mielipide. Eli mitä me ihmiset yleensä ajatellaan siitä, että tästä alkoholin käytöstä kysellään. Ja tuolla oikealla on sitten vielä tuommoinen pointti, missä on tuon johdon toimintatapa, arvot, tavoitteet, kenties sieltä tulevat mittarit. Ja sitten tämä ei ole yksi suuntaista, että johdosta alaspäin, vaan sitten on myös tältä toiminnan tasolta ylöspäin, eli palaute, asiakaspalaute, mitä asiakkaat toteaa tämmöisestä toiminnasta, työntekijöiden palaute johdolle ja sitten tietysti asiakkaiden alkoholin käyttö, että onko se nyt sitten riittävän vähäistä vai onko se nyt vähän suurempaa. Tässä lyhyesti tutkimuskysymykset. Eli mä pyrin siihen, että mä halusin käyttää tässä semmoisia menetelmiä, mitä oltiin aiemmin käytetty jo kansainvälisesti, eli mulla oli audit asiakkaiden kohdalla. Sitten minulla oli yksi semmoinen Millerin kysely tuolta Amerikasta, jossa tutkittiin asiakkaiden suhtautumista tähän varhaiseen puheeksottoon, ja siitä mulla onkin yksi slaidi myöhemmin. Työntekijöiden osalta mulla oli yksi tämmöinen australialainen kysely,
patteristo, ettei katsottu vain työntekijän omaa osaamista, vaan työntekijän oli arvioinut oman osaamisensa ohella myös tiimin tuen, työpaikan organisaation tuen sille omalle työllensä. Ja sitten esimiesten osalta mulla oli semmoinen puolistrukturoitu haastattelu, jossa sitten ihan haastatteli erikseen lääkäreiden, hoitajien ja sosiaalialan ammattilaisten esimiehiä ihan samoin kysymyksiin. Ja tässä on nyt, että mikä myös on tämmöistä systeemiteoreettista ajattelua, että perinteisesti me ajateltiin, että me vaan koulutetaan meidän työntekijät ja sitten ne tekee tämän työn, mikä tosiaan on todettu tänään, että tämä ei ole ihan helppo aihe vieläkään. Vaikka kyllä tämä alkaa olla kohta aika helppo, kun huumeet on jo oven takana, niin kyllä tämä sitten helpottuu. Sitten meillä on jo isompia ongelmia, varsinkin nuorten osalta. Niin että tähän oikeasti, tässä oli semmoinen 90 kysymystä, että työntekijät itse arvioivat, että mikä on heidän oma osaaminen, mikä on työryhmän tuki, työpaikan tuki, organisaation tuki. Ja tähän tutkimukseen osallistui 175 asiakasta, 120 työntekijää ja 22 esimiestä. Ja nämä tilastolliset aineistot tai kyselyaineistot analysoitiin tilastollisin menetelmin, ja ne oli siis asiakkaiden ja työntekijöiden kyselyt ja sitten haastatteluaineisto, joka oli esimiesten, niin analysoitiin laadullisella sisällön analyysilla. Ja tässä on sitten tuloksia. Ja koska asiakkaat sai vastata tähän nimettömästi, niin tähän tuli tosi korkeat pisteet tuosta auditista, että mitkään taustatekijät ei selittänyt näitä korkeita pisteitä, vaan se rehellisyys, että 8 pistettä tässä oli rajana auditissa. Oli siis se 10 kysymystä ja tosiaan 3/5 niin oli riskikäyttäjiä, haitallisesti käyttäviä tai riippuvaisia. Ja tämä on hieno tulos, että lähes joka toiselta näistä tähän tutkimukseen vastanneista oli kysytty viimeisen vuoden aikana alkoholin käytöstä. Eli eteenpäin ollaan menty tässä 25 vuodessa kyllä. Ja tämä on myös hieno tulos, että joka toinen asiakas kuvasi alkoholin käytöstä kysymisen vähintäänkin hyödylliseksi. Eli hyödylliseksi tai erittäin hyödylliseksi. Että sitten siinä oli myös sekin vaihtoehto, että en osaa sanoa. Eli kyllä se painottui tähän, että porukka koki, että tämä on hyödyllistä, että heiltä kysytään ja avataan se ovi. Ja tämä on oikeastaan semmoinen juttu, mitä me ollaan jo tiedetty, mutta nyt se on todettu tässä tutkimuksessa asiakkaiden kertomana. Eli vähäriskisesti käyttäneet suhtautuivat omasta alkoholin käytöstä kertomiseen myönteisemmin ja vastaisivat rehellisemmin näihin kysymyksiin kuin ongelmakäyttäjät. Ja tämä on yksi semmoinen mielenkiintoinen pointti, että jos me oikeasti halutaan auttaa ihmisiä, niin onhan se ihan hupsua, että jos mulla on diabetes, niin mä menen terveydenhoitajan tai lääkärin luo ja mä vähättelen mun oireita. Tämä on yksi semmoinen, mitä voitte jäädä miettimään. Sitten vähäriskisesti käyttäneet naimisissa olevat ja ikääntyneet suhtautuu neuvontaan ja laboratoriokokeisiin myönteisemmin kuin ongelmakäyttäjät, naimattomat ja nuoret. Tässä te näette asiakkaiden suhtautumista, eli tämä data on kerätty muistaakseni 2012-2013, mutta en usko, että tähän on hirveästi tullut muutosta. Että jos nämä tähän vastanneet asiakkaat, joista about se 3/5 oli oikeasti sellaiset, jotka käytti alkoholia, niin ovat sitä mieltä, että osana terveydenhoitoa niin lääkäri tai hoitaja voi vapaasti kysyä minulta, kuinka paljon käytän alkoholia. Samaa mieltä, täysin samaa mieltä, 97%. Niin tämä on aika kova tulos. Musta on hieno tulos. Mutta samaa trendiä tässä on nämä, että ei tässä nyt kauhean monta prosenttia hermostu oikein mistään asiasta, mutta varmaan joskus joku hermostuu, mutta tässä tutkimuksessa mun mielestä nämä on tosi hyviä tuloksia ja kannustaa siihen, että me oikeasti avataan asiakkaille ovi ja kysytään tätä asiaa. Työntekijöiden tuloksista kaikki lääkärit ja terveydenhoitajat kertoivat kysyvänsä alkoholin käytöstä terveystarkastuksissa. Ja lähes kaikki sosiaalityöntekijät kertoivat kysyvänsä sosiaalityön tilannearviossa. Ja nämähän on erittäin hienoja tuloksia, koska mä muistan itsekin joskus 20 vuotta sitten, kun kävin tuolla jossain terveystarkastuksessa, niin en mä muista kysyykö ne silloin alkoholista, että kyllä tämä parempaan suuntaan on mennyt. Mutta sitten tämä on semmoinen, mitä voitte myös miettiä,
että kaikki työntekijät käytti alkoholin käytöstä kysyessään enemmän vapaamuotoista keskustelua kuin arviointimenetelmää. Ja jos me ajatellaan, että meillä on tämmöinen audit-arviointimenetelmä olemassa, niin meillä on joku semmoinen pointti, että me ei haluta hyödyntää semmoista, vaan sitten me vaan, että no miten sä käytät, no kohtalaisesti, aha, no mitä se kohtalainen on. No semmoista aika vähäistä, että tätä voi pohtia. Ja sitten tämä myös, tämä organisaatio oli ohjeistanut, missä tämän tutkimuksen tein, niin siihen, että audittia käytetään. No siitäkin huolimatta, niin työntekijä itse enemmän niin kuin, arvioi, että käytänkö mä nyt audittia vai kysynkö mä nyt ollenkaan. Että jäi niin kuin enemmän arpomaa, vaikka se oli siellä organisaatio-ohjeissa. No sitten mä vähän tässä vertailin terveydenhuollon ja sosiaalihuollon ammattilaisia, niin kyllä tässä ilmeni näin, että terveydenhuollon ammattilaiset arvioivat nämä omat tietonsa ja taitonsa sekä organisaatiotuen paremmiksi kuin sosiaalihuollon ammattilaiset. Eli tässäkin on tietysti ihan luonnollista, että me terveydenhuollon ammattilaiset, meillä on se peruskoulutus ja siinä puhutaan niin paljon päihteistä ja terveydestä ja muuta, että tämä selittyy ihan tämmöisillä pointeilla, mutta toki tuossa voi olla jotain viitteitä myös johtamisen kehittämiseen. No sitten esimiesten tulokset. Tämä on hieno tulos, että tutkittava organisaation esimiehet suhtautuivat myönteisesti tähän teemaan. Eli he olivat ihan valmiit kehittämään tätä aihetta omassa organisaatiossaan. Ja yksi kollegani ylihoitaja sanoi aika hienosti kuitenkin tähän näin, että vaikka se suhtautuminen on myönteistä, niin ei se voi olla ihan niinkään, että kun joka kerran ovi kolahtaa, niin kysytään heti, että miten se alkoholi. Et siitä tulee jo sitten se, että jos aina kysytään sitä alkoholia, niin kyllä potilaat hermostuu. Et kyllä siinäkin voi käyttää sitten maalaisjärkeä, että missä tilanteessa, että ei joka kerta kun ovi narahtaa, tarvitse kysyä. Sitten esimiehet nostivat tällaisia juttuja, että tosiaankaan tietojärjestelmät ei ole tukenut tätä työtä, että on ollut vaikea laittaa sinne tietoja, pitää laittaa eri sivuille, sitten tietoja ei löydy, se vie aikaa, eli ei ole ihme, jos se on merkattu, koska potilaan kanssahan meidän pitää olla, eikä tietojärjestelmien kanssa seurustella. No mutta meillä on kulman tulossa toimivat uudet hienot tietojärjestelmät, että ei huolta tulevaisuudessa. Ja sitten kyllä nämä esimiehet, jotka edusti keskijohtoa lähiesimiestasoa, niin totesi, että ei ole kirjattu toimintasuunnitelmiin. Et vaikka kattelin sitten organisaation ylätasostrategiaa, siellä oli kyllä kirjattu ihan alkoholin tämmöinen varhainen puheeksotto ja haittojen vähentäminen, mutta eipä se ollut mennyt sitä keskijohdosta läpi. Ei ehkä ollut niin olennainen asia sitten kuitenkaan. No tämä oli mielenkiintoinen tulos, että samankaltaisissakin yksiköissä, että oli sitten vaikka eri paikassa sijaitseva terveysasema tai eri paikassa sijaitseva sosiaaliasema, niin työn ohjeistaminen, perehdyttäminen ja työn tukeminen vaihtelivat. Että jossain osastohoitaja kertoo, että kyllä hän aina sanoo, että jos teillä on vaikea keissi, niin hän tulee auttamaan. Ja että ihan työntekijän perehdytykseen heti kuuluu se, että tämä teema kuuluu tähän terveydenhoitoon ja ihan samoin siellä sosiaalipuolella. Ja sitten taas, miten tämä heijastuu asiakastasolle, tämä tarkoittaa sitä, että jos mä menen tuonne terveysasemalle, multa ehkä kysytään alkoholin käytöstä ja mä saan ehkä jonkun neuvon, jos mä menen tuonne, niin multa ei kysytä. Että tässä on paljon mahdollisuuksia parantaa tämmöistä asiakkaiden tasalaatuista palvelua ihan johtamisenkin kautta. No tämä on viimeinen slide, johtopäätökset. Eli mä näkisin kyllä, että ainakin tässä, kun ihmiset sai rehellisesti vastata, niin kyllä tämä on aika tuommoinen yleinen ongelma, se riski, haitallinen käyttö ja toki myös alkoholiriippuvuus, että kyllä kannattaa tätä puheeksiottoa systematisoida, lisätä, vahvistaa, koska asiakkaat sitten koki tämän hyödylliseksi. Ja mä en näkisi, että nyt mä rupean muuttamaan yksittäisten työntekijöiden asenteita tai kouluttamaan 10 kertaa ihmisiä, vaan mä näkisin tämän isommassa kuvassa, että tätä voidaan oikeasti lisätä johtamisen keinoin. Eli meillä pitää olla toimivat tietojärjestelmät, tämä pitää strategian lisäksi olla toimintasuunnitelmassa. Ja sitten se työn systemaattinen ohjeistaminen, niin se pitää olla samanlaista samankaltaisissa yksiköissä. Ja myös se tuki, on se sitten työnohjausta, niin sitä järjestetään joka paikassa ja se on samansisältöistä, että päästään tasalaatuisiin palveluihin.
Ja itse mä arvioin, että tämä oli ihan mukava tapa lähestyä tämmöistä aihetta, tämä systeemiteoreettinen lähestymistapa. Että kiitoksia. Väitöskirja on varsin tuore, sehän on tänä vuonna julkaistu ja löydettävissä netistä, että sen varmaan voisi laittaa siihen viestiin myöskin linkiksi. Leenalle kysymyksiä. Täältä tulee taas mikki. Oliko muita, niin katsotaan jo tässä vaiheessa. Okei. Okay. Pystytkö olemaan muuten vielä? Okei, okay, joo. Eli Leenalle kysymykset. Reittiryystävistä. Netissä on tosiaankin se väitöskirja, ja olen perehtynyt siihen perusteella, se on tosi hyvä harrastuksena väitöskirjojen vetäminen. Mutta yksi merkittävä asia, mitä sä mainitsit tässä, on se, että vähän riskisemmät suhtautuvat kaikkein myönteisimmin ja ovat kaikkein rehellisimpiä. Tästä voidaan suoraan päätellä se, että mitä nopeammin ja useammin tehdään mini-interventioita, niin sitä enemmän tulee näitä. Ehditään ennen kuin kerkii riskikäyttäjiksi ja se on yksi motivaatio edistää tätä asiaa pahasti tai hyvin. Joo, kiitos paljon. Tärkeä huomio. No niin, lukekaa se väitöskirja. Siellä on varmaan 50 vai 60 taulukkoa ja kaikennäköistä kuvioa, että kyllä sieltä jotain vinkkejä voi löytää. Ja sitten se on vielä silleen mukava, että se on niin lyhyt, että ei siinä ole lukemista varmaan kuin 50 sivua, kun siellä on niin paljon taulukoita. Joo. Ei vie montaa tuntia. Joo. Kiitos tosiaan. Kiitos. Vielä siis ihan siitä sun niin kuin tästä tuloksesta, niin tosiaankin se, mitä mä vilautin siinä alussa, siis oli avohilmoon kirjatut SPAT-koodit, joissa oli sitten joko tämä tosiaan tämä strukturoitu päihteiden käytön kysely tai sitten se mini-interventio kirjattu. Se ei todellakaan kuvaa sitä todellisuutta, vaan se kuvaa sitä vaan, että miten se on sinne kirjattu. Tietojärjestelmien kehittäminen on erittäin iso haaste, mutta että esimerkiksi just tämä SOTE uusinen niin kuin tietojärjestelmän kehittämiseen tarjoaa siihen mahdollisuuden, että saataisiin se esimerkiksi tämä audit sinne tämmöisenä niin kuin strukturoituna tietona, että ei tarvitsisi vaan käyttää sitä erillistä paperiläpyskää, johon se kirjataan ja sitten johonkin tekstin sekaan, vaan käytettäisiin sitä niin kuin siellä tietojärjestelmässä olevaa niin kuin strukturoitua tämmöistä lomaketta, joka sitten myös antaisi sen palautteen siitä automaattisesti niistä riskipistemääristä ja myöskin vinkkiä siihen, että nyt kannattaisi tehdä tämä mini-interventio. Eli kyllä nämä tietojärjestelmät on siinä mielessä tärkeitä, että ne eivät vaan sen kirjaamisen kannalta, vaan myöskin, että se ohjaa vähän sitä toimintaa sitten. Mutta että erinomaisen, niin kuin voi sanoa, että hyvältä näyttää kuitenkin se, että näin paljon tätä mini-interventiota tai tätä puheeksiottoa joka tapauksessa niin kuin käytetään. Että muistan itsekin Helsingin kaupungin aikanaan niin kuin muun muassa, kun oli näitä auditteja tuolla ihan ratikkapysäkeillä, kun oli tämä puheeksiottoa niin kuin aloiteltiin, vahvistettiin sitä, että otetaan tämä asia puheeksi. Ja 2000-luvulla oli jo esimerkiksi sosiaalihuollon puolelta myöskin tätä, että miten siellä tätä puheeksiottoa kehitetään. Kyllä paljon työtä vaatii sen käyttöönotto, mutta kyllä tämä on myöskin kannattanut. Edelleen vaan kannattaa edelleen tehostaa sitä. Kiitos.